sitten on vielä toinenkin juttu, niin tuli mieleen. Kun oltiin Ukkola Akka-mökkösessä asuttiin, heillä oli televisio. Ja Akkani oli yleensä katsomaan televisiota, katsoi kai urheiluohjelma. Ukko ei paljon voinut, kun Ukko oli huono näkö ja vähän huono kuulo. No, vasta kerran Akkani katsoi ja televisio pajattaa siitä. Ukko kysyy, kutapa katsot, mitäpä näkyy? Akkani sanoo, että kurlingia katon. Ukko yrittää katsoa tätä televisiota duumaa, että se on vai on ruodiet, joutavat ruodiet. Kurnikkoa lykätään jälleen järilleen. Eikö niin muuta ruojetta parempua ole? Joku Ukko luulee, että se kukkoo heittää, kalakukko. Kun se on kurlinki, niin kuuli väärin. Se kuuli kukouksen, niin kun mun sanoi kurlingin, niin ja kuuli kukouksen. Ja Ukkolta kukkoo nyt viskoo ees takaisin siellä. No, tähän on hyvä päättää olympia-aiheeseen karjalan kielen video. Kukoheitto, voisiko se olla olympialaji 2030? Niin, kukoheitto. Joo.